Joo, lähdetään sitten ohjaamaan. Tulee 10 asiakasta. Ylöjärvelle. Jaha. Pitääks munkin näitten kahvikuppien kanssa ruveta siihen samaan, mitä Matias Koistinen tekee, että hommata lasi. Tai ottaa niinku lasimukissa mukaan, niin ei käy noin. Tän kahvin kanssa nyt mulla on oikeesti niinku ihan oikea kahvimuki vielä tossa. Niin. Morjes. Ei se mitään. Putsattaa. Mikäs tälleen niinku heti aamusta, kun lähtee ohjaa asiakasta. Ja tietenkin just näissä liikkukuntakeskuksissa, missä mä valmennan, niin niille on sitten näitä ohjauspaketteja tarjolla. Ja nyt sitten ajele Ylöjärven liikkuu sitten ohjaa asiakasta. Mut keli on kyllä kohdalla, on muuten kiva ajella. Mut nyt täytyy ehkä keskittyä ajamiseen myöskin, tulee risteys. Sanoisinko, että kunto on ihan hyvä sille, että kun vähän vatsalihakset piirtyy ja näin, kun lähdetään nyt sitten kisadietille. Mitä? Siis kisoihin. Onhan tuosta pari vuotta, kun on viimeksi tietänyt, mutta niinku, kyllä niinku kunto on niinku ihan erinäköinen. Että on niinku, kyllä lihasmassaa tullut tässä, niinku, kun katsoo tuota mun hartialinjaa ja näin. Niin. Ehkä tästä ihan hyvää tulee. Joo, mulla olisi tuossa 1,5 viikkoa sitten varmaan tullut Powershopin paketti. Täsköhän meidän purkassa, mitä siellä on. Mä tän verran sitä avannut, että niin kuin kannen aukessa, mutta en nyt purkanut. Katsotaan vähän, mitä täällä on. Vettä Game Begin shakeri. Mut ikinä ei voi shakereita olla liikaa, koska niitä ihan oikeesti menee, niitä on koko ajan pesus. Kreatiini, jokaiselle treenaajalle hiton tärkeä. Tai sanotaanko, että ei kaikille tärkeä. Ehkä enemmänkin semmonen, että jos haluais käyttää nyt jotain lisäravinnetta, mikä on oikeasti tutkitusti toimiva, niin se on kreatiini. Lukekaa vaikka tutkimuksia siitä. Totalaminos Strawberry Passion, eli käytis Passion hedelmämansikka. Totalaminos. Tää on välipalana ihan hyvä. Mä oon kisadieteelläkin tätä käyttänyt ja ihan off-seasonakin välipalana. Ja tässä on uusi purkki sitä, koska edelleen loppui. Niin nyt sitä on taas. Hiilihydraattia. Voitte arvata mitä varten. Siis reenin aikana käytän sitä. Nyt on ollut aika skuupillinen, eli 20-30 grammaa on ollut nyt tän off-kaudella. Mutta nyt kun mä siirryn dietille, niin ei mitään hajuakaan, että onko sitä siellä. Että sen nähdään sitten, kun Mr. Mentula laittaa mun ruokavalion näkyviin, koska mä en edes tiedä, että miten me mun dietti aloitetaan. Että ei hajuakaan. Omega 3 tabletteja ja Zetamaata. Tarviiko arvata, että mitä sarjaa tulee käytettyä? Siis kyllähän se missio tässä taustalla on se fitnessurheilun vai... Se on seka diettipäivä. Joo, kuulemma pitäisi tehdä sarjaa siitä, kun meikä männöö taas lavalle. Kuulemma. Ei vaan, ei mun mikään pakko olisi tehdä, mutta ajattelin nyt sitten, koska niitä on 2 sarjaa tehty, tai 2,5 itse asiassa. Sanotaanko, että ekat fiilikset siitä, niin onneksi saa syödä vähemmän. Siis mulla on oikeasti ihan hiton hyvä olo, kun pudotettiin ruokamääriä ja nyt teen sen poikkeuksen, että tulen kertomaan kalorimäärät. Eli nyt sitten, kun meikä lähtee dietille, niin mullahan oli semmonen 3 tonnia niin treenijuomien kanssa lähtö. Nyt sitten kun ollaan prepillä, niin tosta tässä toi 1 ateria on vaihtoehtoinen, niin se lisäytyy tohon, eli se on -500. Eli treenipäivänä semmoinen 2,500 kilokaloria. Eli tehtiin ihan suoraan 500 pudotus, eli aika perushommi. 4 punttia viikossa, 2 aamuaeroopista ja 3 sitten treenin jälkeen aeroopista, eli 5 aeroopisella. Lähetään, mutta nyt sitten täytyy ottaa huomioon, että ensimmäiseen kisaan on nyt sitten 21 viikkoa. Eli mä kisaan Vantaalla 17. syyskuuta muistaakseni ekan kisa, niin siihen pitäisi ensimmäinen kunto tehdä, mutta se ei ole mun pääkisa, niin se nyt ei haittaa, vaikka jäisikin vajaaksi, mutta sanotaanko näin päin, että mä teen tämän kunnon niin päin, että mä voitan joka ikisen kisaan. Että niinku sillä mentaliteetillä mennään, että ei mitään kisaa jätetä vajaaksi. Vaikka se todennäköisesti se Vantaan kisa nyt voi ollakin, että mennään vähän harjoittelun kautta. Koska kisataukoa on tässä jokunen vuosi.
No 3 vuotta sitten on viimeksi ollut lavalla pyörähtämässä. Ennen dietin aloitusta pidettiin 2 viikon lepo. Ja se osoittautuikin sitten, että olin 2 viikkoa melkein kipeänä. Eli sehän meni sitten ihan superhienosti taas vaihteeksi. Mutta nyt lähdetään tekemään sitten kisakondista ja hyvillä fiiliksillä. Ei, tää on oikeastaan ero mun arjesta, mitenkään ruokaa on vähemmän. Aerobiset on niinku tullut lisääntynyt tähän. Että mä koitan pitää tuon arkiaktiivisuuden aika ylhäällä, niin se olisi semmoinen aika tärkeä, koska aikaisemmilla dieteillä on tullut käveltyä vähän pussipysäkeltä toiselle ja niin edelleen. Nyt mulla on auto, millä mä liikun joka paikkaan, niin täytyy ihan oikeasti kiinnittää huomiota tuohon arkiaktiivisuuteen, että kävelisi sen 10 000 askelta päivässä. Aamupalaksi yleensä menee nyt tällä hetkellä ihan kaurapuuro, sitten siellä on nyt mansikoita ja raejuustoa ja sojalesitiiniä. Sitten lisänä on yksi kokonainen kananmuna. Mä tykkään paistaa sen, niin se on silloin hyvää. Muuten höllätän, niin se on kuitenkin kropalle ja hermostolle hiton tärkeää se lepo. Mulla on jalat niin kipeät toissapäiväisestä etureisireenistä. Ja nyt mulla on takareisi pakare, mun pakko ottaa se nyt, koska huomiseksi mulla on menoa ja mulla ei ole silloin aikaa lähteä reenaa illalla. Niin. Sillä se lähtee, millä on tullutkin. Sen haluan sanoa, että aina se puristaminen ja väkisin treenaaminen ei ole hyvä juttu. Ja tää nyt on vaan itselläni pakkorako, että älkää ottako tästä mallia sen no pain, no gain meininkiä, vaan että nyt sattuu vaan aikataulusti semmonen rako, että nyt se on vaan tehtävä se päivän paras. Ja tällä mentaliteetillä mennään. Eli aina tehdään se päivän paras. Tossa on mun treenin jälkeinen safka, 75 grammaa riisiä, kasvikset ja sit toi kanarinta. Dietti on lähtenyt mukavasti. Ei mulla oikeastaan mikään muuttunut, niin kuin mä kaikille sanonut, ketkä multa kysyy jo toisena diettipäivänä. Joko tuntuu dietti, niin silleen ei. Sanotaanko, että mä ehkä henkisesti paljon vahvempi ja mä osaan käsitellä näitä asioita paljon paremmin kuin mitä aikaisemmin ja tiedän, mitä tää homma on. Mä oon pari kertaa vetänyt 2 täyspitkää kisadiettiä. Mä tiedän tasan tarkkaan, minkälaista hommaa tää on ja miten toi pää temppuilee sitten, kun se rupeaa oikeesti sit väsähtää loppuun kohti. No sanotaanko, että nyt on semmonen oikeastaan kunnon drive, että nyt mennään lavalle. Pikineitähän mulla ei oo. Tän on mulla yhdet tuolla, mitkä pitäis varmaan Seijalta kysyä, että voisiko se niitä katsoa, jos nyt käy paskasti, että mulla ei ole sitten muita pikineitä ja toivotaan, että noi sit sopii, niin ei tarvi alasti mennä sinne lavalle. Vähän sellainen summa summarum ehkä tosta dietin alusta, että ei tää eka diettiviikko nyt oikeastaan vielä yhtään mitään, että nestepöhö on lähtenyt ja kilon verran paino noussut tän viikon aikaa, 73,3 oli maanantai aamuna, nyt se oli 74,1. Nyt perjantai aamuna vaan naurattiin ihan hemmetisti se, että vähän on tullut lihaspainetta, että neste mennyt ehkä oikeaan paikkaan, kun keskivartalo on kaventunut ja se huomaa siitä, kun toi nostovyö menee yhden reijän kireemmälle kuin aikaisemmin. Muuta kyseltiin Instagramissa, että tuleeko näitä diettivideoita nyt sitten ollenkaan, kun on YouTubessa ollut hiljasta ja anteeksi siitä, koska oikeasti mulla toi aikataulu on ihan järkyttävä välillä, koska täytyy teidänkin ymmärtää, että mä teen täyspäiväisesti töitä mun työnantajalle, plus mä oon vielä yrittäjä päälle. Eli plus mä haluan tehdä mun omat treenit kunnolla, eli se aikataulu on vähän
Mutta kiva, kun sä katsoit tämän videon. Pistetään diettijuttuja vähän lisääkin tänne tuben puolelle samalla lailla kuin 2018 ja 2019. Ja mä tiedän, että mulla on seuraajia, ketkä on kattonut ne varmaan kuin miljoona kertaa ne kaksi kautta, niin sanotusti. Niin nyt tulee sitten periaatteessa neljäs kisakausi. Kolmannenhan mä jätin kesken 2020 ja siihen löytyy oma videonsa sitten, että mikä siinä oli syynä. Nyt lähdetään ihan eri kunnolla ja eri mentaliteetilla ja valmentajatiimi on sama ja tekeminen on sama kuin aikaisempina vuosina. Että on tässä eteenpäin sitten menty ja kehitetty kuitenkin. Mutta ottakaa myöskin mun IG-haltu. Mä sinne ehkä vähän enemmän sitä arkihöpinä yritän päivitellä. Niin löytyy ihan mun nimellä Tessa Olspo, niin pistäkää seurantaa. Siellä on storissa ehkä vähän enemmän sit näitä arkijuttuja. Sitten koitan tehdä tänne tupeen tämmöstä koontia sit enemmänkin. Hyvä, mä rupean syömään, niin ei iske katapolia. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!